4, 3, 2. No niin, ollaan taas tässä hetkessä, että on tupaseurojen aika. Ja nyt on menossa, tai tulossa oikeastaan vasta, alku sanoja tässä laususkelen, niin lokakuun tupaseurat. Oot oikein lämpimästi tervetullut mukaan. Me uskomme näin, että Herra on voimallisesti kanssamme tässä tupaseurahetkessä. Ja tärkeää on se, että saan aloittaa yhteisellä rukouksella. Ja nyt mä haluan vähän poikkeuksellisesti rukoilla Isä meidän rukouksen, sen rukouksen, jonka Jeesus meille itse opetti. Ja jos sinä osaat sen ulkoa, niin risti nyt kätesi ja rukoillaan yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tässä rukouksessa Jeesus toi esille kaiken sen, mikä koskee ihmisen koko elämää. Ja mietin tätä tilaisuutta, jossa nyt ollaan, niin mä ajattelin tuosta Raamatusta, että se on kuulkaas tosi mielenkiintoinen kirja. On hyvä opetella ulkoakin ihan sinne sydämelle Raamattua, tutkia sitä ja lukea sitä. Ei ole maailmassa, ei ainottakaan samanlaista kirjaa, niin merkityksellistä kirjaa kuin on Raamattu. Ja jonka sanoma elää yhä tänä päivänä. Se on elänyt 2000 vuotta sitten. Sen historialliset ilmaisut ja ilmoitukset, niin ne on sieltä alusta asti, niin vielä tänne meidän päiviimme asti. Vaikka joku sanoo aina, että se on vanha satukirja. Mutta monet Raamatun profetiat ovat toteutuneet. Ja vielä on niitä, jotka ovat toteutumatta. Mutta toteutuvat sata varmasti. Raamattu ei ole vanhentunut kirja, silloin sanoma tälle ajalle yhtä tuore kuin se on aikoinaan ollut, kautta aikojen ollut. Kiitos Jumalalle siitä. Kieli, jota me käytetään tänä päivänä, niin se voi olla muuttunut siitä sanotaan nyt jostakin 20-luvultakin. Se on muuttunut. Puhutaan nykyaikaisemmilla sanoilla niin, että tämän ajan ihmisetkin ymmärtävät sen sanoman ja sanan. Mutta sana on varma ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen. Luetaanpa täältä. Paavali kirjoittaa ensimmäisessä Timoteus-kirjassa 1. luku ja 15. jae. Varma on se sana ja kaikin puolin vastaanottamisen arvoinen, että Kristus Jeesus on tullut maailmaan syntisiä pelastamaan. Suuressa viisaudessaan ihminen on aina halunnut ohittaa tämän asian ja tämän Jumalan sanan. Hän haluaa ohittaa sanoman, Raamatun sanoman synnistä ja siitä, että Jumala lähetti oman poikansa sovittamaan maailman synnin. Ihmisen sisimpää on laitettu se kohta, sellainen kohta, tyhjä aukko, johon Jumala puhalsi henkensä. Ja ihmisen henki, ihmisen sydän kaipaa aina Jumalan yhteyteen. Aina. Täällä sanotaan Saarnaajakirjan 3. luvussa ja 11. jae.
Kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanansa. Myös ihan kaikki suuden. Hän on pannut heidän sydämeensä. Mutta niin on, ettei ihminen käsitä tekoja, jotka Jumala on tehnyt. Ei alkua eikä loppua. Ja se, että Raamattu on historiallinen kirja, niin se on myös täynnä jännittäviä ihmiskohtaloita, ihan tavallisten ihmisten elämässä tapahtuneita asioita. Ja mun mielessäni on ollut eräs tapahtuma kahden Jumalan ihmisen elämästä. Lyhyesti ihan tuon sen esille. Se kertoo Paavalista ja Siilaksesta, jotka lähtivät Makedoniaan ja Filippoksen kaupungissa saivat kokea asian. He tulivat sinne pyykkärien paikalle, siellä missä naiset pesivät pyykkiä, sinne rannalle. He tulivat sinne rannalle ja heitä vastaan siinä matkalla lähti tyttö seuraamaan heitä. Ja orjatyttö, joka ennustamisellaan tuotti isännilleen rahaa. Ja tämä tyttö seurasi Paavalia ja Siilasta ja huusi kulkiessaan, siinä kun hän kulki heidän perässä, niin hän huusi, että nämä miehet ovat korkeimman Jumalan palvelijoita, jotka julistavat teille pelastuksen tien. Kuulkaa heitä! Ihan sinänsä ihan oikeaa julistusta, mutta tämä julistus ei ollut lähtöisin Jumalasta, vaan oli lähtöisin sielun vihollisen voimista. Ja tämä asia kiusasi Paavalia ja Siilasta, ja Paavalia erityisesti, hän kääntyi tyttöön päin ja sanoi hengelle, joka tytössä vaikutti, Jeesuksen Kristuksen nimessä lähde hänestä. Ja niin tuo henkivalta lähti. Ja tyttö lakkasi tuottamasta tuloja isännälleen. No, mitä mä nyt tällä haluan sanoa? Tämä asia ei ole vieras ilmiö meidän ajassamme. Ennustamista tapahtuu edelleen. Ja ihmistä on aina kiinnostanut yliluonnolliset asiat. Mä muistan yhden nuoren tytön, jonka kanssa kerran juteltiin siinä meidän kotipihalla. Hän tuli käymään vierailulla ja me juteltiin ja mä kerroin hänelle Jeesuksesta, kerroin ja ristin työstä ja Jumalan rakkaudesta. Niin hän sanoi minulle niin, että minua on aina kiinnostanut erilaiset uskonnot, mutta ei kristin usko. Ja kun mä kysyin häneltä, että miksi se ristinusko ei sinua kiinnosta, niin hän sanoi, että ei kukaan voi kuolemalla ristillä sovittaa ihmisen syntejä. Se on mahdotonta. Mutta Raamattu sanoo näin, että ihmiselle se on vaikea käsittää, mutta Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Koska Raamatussa sanotaan näin, että kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanansa, myös iankaikkisuuden hän on pannut heidän sydämiinsä, mutta niin on, ettei ihminen käsitä tekoja, joita Jumala on tehnyt. Ei alkua eikä loppua. Iankaikkisuus on asetettu myös sinun sydämeesi. Mutta me torjutaan. Ehkä sinäkin olet torjunut Jumalan kutsun ja kun me tehdään se toistamiseen uudestaan ja uudestaan, kun Herra kutsuu, vetää rakkaudella, evankeliumin sanoman kautta, laulujen kautta, monella eri tavalla kutsuu ja vetää puoleensa ja pelastukseen sisälle. Ja kun ihminen sen torjuu, niin hänen sydämensä paatuu. Mutta tiedätkö tällaisen asian, että sydän ei jää koskaan tyhjäksi? Tätä tyhjää paikkaa pyrkii täyttämään voimakkaasti lisääntyneet nykyajan voimat ja virtaukset. Ja yksi näistä on uushenkisyys. Ja tämä valtaa alaa erikoisesti nuorten naisten keskuudessa. Ja tämä otsikon, tämän uushenkisyyden alle
tulee paljon, paljon erilaisia virtauksia. Siellä on horoskoopit, siellä on ennustukset, siellä on noituus, siellä on taikuus. Ja nämä asiathan ei ole mitenkään ennen kokemattomia. Näitä on ollut. Aina on ollut. Ja okkultismia, joka on salatieteitä. Tätäkin on. Tänä aikana sitä on ollut ja sitä on nyt. Näitä kaikenlaisia virtauksia. Ja ne vaikuttaa meidän keskuudessamme vaan hienostuneemmalla tavalla. Ne vaikuttaa nykyaikaisella tavalla kauniiden sanojen kautta, kauniilla puheilla. Me kuullaan enkelien palvonnasta. Ajatelkaa, miten kaunista on, kun ajatellaan, että me palvotaan enkeleitä. Mutta Raamattu kieltää meidät palvomasta enkeleitä. Ja tällaiset kaikki aromiterapiat ja energiahoidot ja värähtelyt ja kaikki tällaiset, jotka koskettavat ihmisen sielumaailmaa. Kaukoparannukset ja kristillinen jooga. Mutta yllätys, yllätys. Raamattu ei tunne edes näin kaunista sanaa kuin kristillinen jooga. Sitäkään ei Raamatussa löydy. Kaikkien näiden, mitkä mainitsin äsken, niin kaikkien näiden taustalla on raha, jota nämä, jotka tätä tällaista opetusta ja oppia ja virtauksia levittävät, ne he keräävät niillä valtavia summia ja pettävät ihmisten sydämiä. Näiden päässä, näiden tieteen päässä on kaikissa pimeyden voimat ja vallat. Erään lehden päätoimittaja kysyi minulta niin, että eikö ihmiset lue Raamattua edes sen verran, että ne tietäisivät, mitä tällaisista asioista sanotaan. Minä kehottaisinkin sinua, ota se Raamattus. Oot uskova tai et ole uskossa, niin kallaa sieltä, etsi ja kallaa, niin kuin täällä sanotaan, kallataan ja kollataan, niin etsi se Raamattus, lue sieltä ja tutki sitä, koska Raamattu sanoo, että te eksytte, koska te ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Kun ihminen, jota vastaa rakkautta totuuteen, hän eksyy palvelemaan epäjumalia. Nämä kaikki nämä asiat, edellä mainitsemani asiat, nousevat epäjumalien palvonnasta. Ja niiden juuret on hindulaisuudessa, buddhalaisuudessa ja idän uskonnoissa. Ja tiedätkö mitä, jos sinä olet Raamattua lukenut, jos olet vähänkään iäkkäämpi ihminen, niin sinä tiedät mitä sanotaan ensimmäisessä käskyssä. Minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Ja kun me luetaan Raamattua, niin me nähdään sieltä Israelin kansan kohtaloista. Aina kun Israelin kansa kääntyi pois elävästä Jumalasta, kääntyi palvelemaan epäjumalia, aina sen seurauksena oli Jumalan puuttuminen, Jumalan tuomiot. Tuli sotaa, tuli nälkää, tuli ruttotauteja. Ja aina kun kansa palasi takaisin Jumalan yhteyteen, niin Jumala antoi anteeksi ja armahti ja karkotti nämä vieraat vallat Israelin läheltä. Tämä sama Jumala on meidän keskellämme. Tänään. Hän rakastaa luomaansa ihmistä, mutta synti saa aina tuomion. Olipa kuka tahansa, henkilöön ei katsota. Jumala ei katso henkilöön. Hän ei katso sinun asemaasi, eikä sinun varallisuuteesi, ei sinun rikkauteesi, ei sinun maineeseesi, ei sinun kunniaasi. Jos sinä olet syntiä tehnyt, on ainoa tie palata takaisin Jumalan yhteyteen ja se yhteys saavutetaan Jeesuksen Kristuksen, meidän vapahtajan ristin juurella, verilähteellä. Miksi mä puhun tästä tänä hetkenä?
Minulla on huoli Suomen lapsista ja nuorista. Kun eilen kiertelin tuolla isossa kauppaliikkeessä ja kattelin siellä ympärilleni niitä lastenosastoja, lasten lelupaikkoja ja siellä mihin oli lasten leluja kerätty ja oli myynnissä, niin siellä näissä hyllyköissä oli hirmuinen määrä Halloweenin liittyviä tuotteita, pelottavia noitia, luurankoja, verisiä kasvoja, irrallisia jäseniä. Ja tämä kaikki, tämä pimeyden voimien ilmeneminen tässä maassa, tämä kaikki huolettavasti lisääntyy ja samalla lisääntyy lasten pelot ja lasten ahdistus, rauhattomuus, jopa unettomuudesta puhutaan. Lapset ei enää saa nukuttua. Ja tätä ongelmaa ei hoideta terapioilla, ei hoideta koulukuraattoreilla, vaan ongelmien ytimeen pitää puuttua. Ja tiedätkö, mikä se ongelman ydin on? Kun Jeesus Kristus ja Jumalan sana ajettiin ulos päiväkodeista, lasten kerhoista, kouluista, sisälle astui pimeyden voimat ja vallat. Ja se ilmenee nuorten ja lasten elämässä tänä päivänä koulukiusaamisena. Se ilmenee väkivaltana. Ja se ilmenee rikollisuutena. Meidän on turha selitellä näitä asioita, että ei näillä ole vaikutusta. No ne on satuolentoja, ne on satua. Mitä noita nyt, mitä sä nyt noista puhut? Mutta se on totta. Tänä päivänä lapset ovat peloissaan. Ne on rauhattomia. Ja moni opettaja sanoo, että kouluissa ei ole enää opetustunneilla mahdollisuutta edes opettaa. Koska lapset ovat niin levottomia. Mä haluan tähän lopuksi sanoa tällaisen vakavan sanan. On aika tehdä tässä maassa parannus näistä asioista. Ja palattava takaisin Herran tykö. Jeremia 6 ja 16 sanoo, näin on Herra sanonut. Astukaa teille ja katsokaa ja kysykää muinaisia polkuja. Kysykää, mikä on hyvä tie ja vaeltakaa sitä, niin te löydätte levon sieluillenne. Niin löytävät meidän lapsemme, niin löytävät meidän nuoremme levon sielulleen. Saavat turvallisen elämän pohjan elämälleen. Ja Jeesus sanoo Matteuksen evankeliumissa, ottakaa minun ikeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen hiljainen ja nöyrä sydämeltä, niin te löydätte levon sielullenne. Tuo muinainen polku, se on ollut paluuta Jumalan yhteyteen, Herran etsimistä, Jumalan sanan vastaanottamista niin, että se sana vaikuttaa sydämessä, ei vain korvin kuullen, vaan sydämessä, että Jumalan sana saa muuttaa sinun sydämesi. Ota se vanha raamattu sieltä hyllystä pölyttymästä. Ota se ja lue vaikka vain pieni pala joka päivä Jumalan sanaa. Tee sen rukoillen ja viivy hetkinen siinä sanan äärellä, niin sinä huomaat sen muuttavan voiman. Sen voiman, mikä on Jumalan sanassa. Tämä on minun sydämeni huuto ja huokaus tänä päivänä. Mun pitäisi huutaa paljon kovempaa, mutta niin raskaasti murhe joskus painaa sydämellä. Kun mä katselen noita pieniä ihmisiä tuolla, jotka on koulunsa aloittaneet, reppuselkäisiä tyttöjä ja poikia, jotka tänä päivänä kasvatetaan niin, että ei he edes tiedä, että ovatko he tyttöjä vai poikia. Eihän sitä voi sanoa. Turva on lasten elämässä viety. Jumala luomistyössä, siellä ensimmäisillä lehdillä, hän loi ihmisen omaksi kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän loi heidät.
mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Ja yleensä on, että se laji, josta puhutaan, se tuottaa samanlaisia jälkeläisiä. Meidän keskellämme on pienet tytöt ja pojat. Annetaan heille turvallinen elämän ympäristö ja elämälle turvallinen pohja Jumalan sanan perustuksella ja ohjataan heitä sinne Jeesuksen yhteyteen, hänen syliinsä, hänen turviinsa ja opetetaan myöskin se iltarukous, joka me vanhemmat monet ollaan opeteltu. Levolle laske luojani, armias ole suojani, jos en sijaltain nousisi, taivaaseen ota tyköäsi. Aamen. Tule Jeesus ja siunaa lastas, on toinen maailman tien. Kätes voimakas turvaksi anna, kun uuvun niin nosta ja kanna, ikirauhaan kerran vie. Ajan aivoihin vaivun varmaan, jos sulta en voimia saa. Kiusat kiehtovat houkutus hurmaan, ja synti mun sieluni surmaan. Sua kaipaan auttajaa. Tahtosi tie on parhain, vain murhetta tie omat voin. Usko rakkaus uupuu, jos multa tuo lampuuni henkesi tulta. Sinä yksin auta voi. Anna, kun uuvun, niin nosta ja kanna, ikirauhaan kerran tien. Jumalan rauhaa minunkin puolesta. Kerron nyt jotakin ajatuksia, mitä minulle on tähän iltaan tullut ja haluan kertoa ajatuksia rukouksesta. Ja mä oon tietenkin vaan pintaraapasua. Rukous on niin laaja aihe, että siihen menisi monta päivää, kun sitä alkaisi kertomaan oikein. Mutta kerron nyt, mitä
taivaan isä mun sydämelle antoi. Tuli ensimmäisenä sellainen mieleen, että kun kaikki ihmiset tajuais, miten suuri etuoikeus meillä on, kun me saadaan rukouksin lähestyä elävää Jumalaa. Elävä Jumala haluaa kuulla meidän ääntä, olla yhteyksissä meidän kanssa, kuunnella meidän murheet ja huolet, mutta totisesti haluaa kuulla meidän kiitoksen ja ylistyksen myös. Rukoilla voi ja tulla voi tehdä kaiken aikaa. Se on meille annettu ihan sellainen ohje, että rukoilkaa kaiken aikaa. Kuinka moni sitä todellisuudessa tekee, se nyt on sitten ihan toinen asia ja huomaa välillä itsekin, että ei se rukous tulekaan niin helpolla, mitä kuvittelisi. Ja toisinaan taas kaikki ilot ja surut ja kaikki tulee helpolla ja saa taivaan isän läheisyydessä viettää sitä ihanaa aikaa. Kahden keskistä aikaa yleensä. Minullakin se rukousetkin on. Ja se on jotakin niin upeaa, että haluaisi jokaisen sen saada kokea. Rukoilla voi joka tilanteessa, kun olet iloinen ja kiitollinen. Silloin rukous lähtee ylistyksenä ja kiitoksena. Sitä ei tarvitse pumpata ees, se vaan tulee kiittää Jeesusta kaikesta. Sydän laulaa ja ilo pulppuaa. Silloin on ihana antaa se kiitos Jeesukselle. Voi kiittää kauniista syksystä, voi kiittää perheestä ja ennen kaikkea pelastuksesta, minkä Jeesus on Golgatan ristillä meille antanut. Kiittää voi todella paljon muistakin asioista. Tämä elämä on sellaista, että meillä on paljon aihetta tyytyväisyyteen ja hyvää mieleen. Kun se kiitosrukous vaan lähtisi kans helpommin meidän, eikä pidettäisi kaikkia itsestäänselvyytenä. Rukous voi olla myös sellaisessa tilanteessa, kun meillä on murheita ja huolia. Jeesus on sanonut, että hän haluaa kantaa meidän murheet. Ensimmäinen Pietarin kirje. Paavali kirjoittaa siellä, Pietari tietenkin Pietarin kirjeessä. Kirjoittaa näin luvussa 5 ja kesä 7. Ja heittäkää kaikki murheenne hänen päällensä, sillä hän pitää teistä huolen. Jeesus Kristus, joka on ristillä kantanut synnit ja sairaudet ja kaikki meidän vaikeudet, hän oikein toivoo, että me heitettäisiin ne murheetkin hänen päällensä. No, kyllähän me mennään rukoille monesti, kun meillä murheita on ja kerrotaan. Mutta me kannetaan kuin säkkiä jotakin, sitä murheita, isä eteen. Ja toisella kädellä pidetään koko ajan kiinni. Me ei osata heittää niitä murheita. Me tavallaan aletaan kopittelemaan monesti ja pidetään sen reppua kumminkin selässä. Tässä meillä olisi kaikilla opettelemista, että me heitetään todella se murhereppu sinne Jeesukselle. Ja ei enää katsota niitä vaikeuksia vaan. Katsotaan Jeesukseen, jolta vastausta odotetaan. Hän on luvannut ne kantaa ja hän totisesti sen tekee. Rukoileminen, se ei kuulu yksistään uskoville. Se on etuoikeus myös sellaisille, jotka ei vielä Jeesusta tunne. Minä muistan omasta elämästäni. En tunsin Jumalan jollakin lailla, mutta en vielä ollut Jeesuksen oma. Lukioon asti kävin koulun sillä lailla, että en oikeastaan kertaakaan lukenut läksyjä ylioppilaskirjoituksissa, vasta aloin lukemaan. Mulla oli hyvä muisti, mutta sitten kun mä sain koepaperin nenä eteen, mulla tulikin aina paniikki siinä, että apua, mä en ole lukenut kokeisiä. Ja siinä luin hätärukouksia, että Jumala auta minua, että mä en taida osatakaan. Ja joka kerta mä sain vastauksen. Myöhemmin luin Raamatusta sen kohdan, Jumalan puhelinnumero, psalmi 50 ja 15 jae. Siinä sanotaan hienosti, että avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun tulee kunnioittaa minua. Ne oli hädän hetkiä minulla, kun en muistanutkaan niitä koevastauksia, mutta sitten kun mä hiljaa rukoilin, niin Jumala auttoi minua. Ja oli mukava kiittää kyllä siitä, että
Ja tiesin kyllä, vaikka en Jeesukseen silloin uskonut, mä tiesin, että Jumalaa tulloo kiittää hänen ansiostaan muisti. Rukous tulisi olla Jeesuksen kanssa samanlainen suhde, mikä hyvässä avioliitossa miehellä ja naisella, tai oikeastaan vielä paljon parempi. Jeesuksen kanssa rukoillessa voi jakaa kaikki ilot ja murheet. Samaten tulisi avioliitossakin jakaa puolison keskenään avoimesti. Se, mikä Jeesuksen kanssa rukouksessa tekee paljon paremman. Aviopuoliso ei aina voi antaa niitä vastauksia, ongelmia ja ratkaisuja eri tilanteisiin, mutta Jeesus voi. Jeesus vie tavalla tai toisella ne asiat aina vastaukseen ja hän todella auttaa. Ja mikä parhainta, Jeesus on uskollinen joka tilanteessa. Hän kuuntelee. Hän ei väsy kuuntelemaan ketään, kenenkään murheita ja huolia. Ja hänelle on ne meidän pienetkin ilot, ilon rukoukset, ne on hänellekin iloaiheita. Rukouksesta lauletaan erässä lastenlaulussa ihanasti, että rukous on silta luokse Jumalan, polku luokse auttajan. Sitähän rukous on. On monta kertaa tosiaan sellainen olo, että tässä maailmassa ei ole ystäviä tai kavereita tai mitään. Mutta kun se polku Jumalan luo on, silloin kaikki muut menettää merkityksenkin. Ne ei ole niin tärkeitä. Ja auttajan luo silloin, kun ei kukaan muu pysty auttamaan. Rukous kulkee silloinkin ja Jumala auttaa tavalla tai toisella. Rukous on hyvä aloittaa kiittämisellä ja ylistämisellä. Muista, että lähestymme pyhää Jumalaa. Meidän pitää aina muistaa, että Jumala ei ole mikään yläkerran ukko. Niin kuin monen kuuluu sanovan, häpeävät sanoa Jeesus nimeä. Puhutaan enemmän yläkerran ukosta. Eikä Jumala ole liioin mikään korvatunturi joulupukki, jolle esitetään toivellista ja sitten kun ei saahakaan, niin moititaan. Jumala tietää, mikä meille on hyväksi ja hän antaa niitä rukousvastauksiakin sen mukaan. Maailman tunnetuin rukous on varmasti, riippuen uskonnostakin, on, että auta. Ja tuo psalmi 50 ja jae 15 on juuri sitä, että avuksesi huudo hädänpäinä, minä tahdon auttaa sinua. Mutta meidän Jeesus Kristus ja Jumala on ainoa Jumala, joka oikeasti auttaa ne muut jumalat eri uskonnoissa. Ne on joko kuolleita tai tavaroita, mitkä ei ketään auta. Ne on ollut ihmisiä. Toinen tunnettu rukous on Isä meidän rukous. Isä meidän rukous alkaakin hienosti Jumala ylistämisellä ja kiittämisellä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tämän kun me muistettaisiin, että me todellakin pyhitetään Jumalan nimi, ei turhaan sitä lausuttaisi. Ja pidettäisiin sen rakkaana ja arvokkaana. Isä meidän rukouksessa jatkuu, siinä pyydetään omia tarpeita Herraa täyttämään. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Tämän on monet saanut kokea. Ihmeellisellä tavalla on tuotu ruokapussia tai mitä milloinkin tarpeisiin. Ja itse voi kertoa oma todistuksen siitä, kuinka kerran meillä oli rahat vähissä ja vähän ruokaa ja kuinka ollakaan tuli vieraita. Hiljaa rukoilin ja siunasin sen ruoan, mitä meillä oli. Ja niin se riitti vieraille. Ja sitä sai ottaa töihin evääksi. Ihmeellisellä lailla Jumala sen moninkertaisesti sen vähäisen ruoan. Ja auttoi niiden vaikeiden päivien ohi. Tärkein asia siinä Isä meidän rukouksessa, minkä minä koen, on se, että
siinä sanotaan, anna meidän syntimme anteeksi. Valtavan tärkeä asia. Kuinka monesti me loukataan tahtomattakin ihmisiä. Me tehdään syntiä ajatuksin, sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Joka mahdollisella lailla. Ja Jeesus on opettanut tässä oikein, että antakaa synnit anteeksi, niin kuin sinullekin annetaan. Jeesus haluaa antaa jokaiselle synnit anteeksi. Ei ole sellaista ihmistä, jonka puolesta Jeesus ei olisi kuollut. Vaikka olisit maailman ainoa ihminen, Jeesus on kuollut sinunkin puolesta. Ja tämä rukous on sen takia todella tärkeä. Anna synnit anteeksi. Pese Jeesus sinun verellä. Hyvinä päivinä on helppo kiittää Jumalaa. Mutta Raamattu sanoo, että kiitä joka tilassa. Silloin kun on helppoja asioita, niin miksei sitä ole helppo kiittää. Mutta sitten kun tuleekin niitä vaikeita päiviä, ei me välttämättä kyllä kiitoksen kanssa niitä, kyllä me valitetaan yleensä. Kuka enemmän ja kuka vähemmän. Meillä alkaa sellainen rutina päälle ja tuskainen huuto, että Jumala auta, Jumala auta, me vaaditaan. Omasta kokemuksesta taas todistan, että itse olen lapsen rinnalla vaatinut, että Jumala paranna tämä lapsi. Ja kuinka ollakaan, Jumalan pyhä henki muistutti minua, että minulla ei ole oikeus vaatia parantamaan ketään. Minä voin pyytää. Ja lisätä siihen, että tapahtuko isä sinun tahto. Isän tahto on aina parasta meille. Siinä minun tapauksessa lapsi parantui ihmeellisellä lailla. Kiitos Jumalalle siitä. Jumalalla on vastuu niistä meidän rukousvastauksista. Meillä on vastuu siitä, että me rukoillaan, mutta Jumala vastaa kyllä siitä, miten hän niihin rukouksiin vastaa? Joskus hän vastaa heti, joku tilanne. Hän väistää pelon, hän antaa rauhan sydämeen. Hän ratkaisee ihmeellisiä tilanteita, mistä ei omin järjiin millään voi selviytyä. Jumala auttaa niissä. Joidenkin asioiden kohdalla Jumalalla ei olekaan sama aikataulu, miten me pyydetään, vaan vastaus voi viipyä. Mutta sekin on meidän parhaaksemme. Toisinaan se vastaus, se voi tulla täysin erilaisena, mitä on pyydetty, kun Jumala tietää, mikä meille kumminkin on parasta. Mitä vireämpää meidän rukouselämä on, sitä lähempänä me saadaan olla Jeesusta. Välittömästi, jos meidän rukouselämä alkaa olemaan kuivempaa, me huomataan, että meidän elämäkin muuttuu levottomammaksi. Se rauha, mikä on sydämessä, se kokee jonkun kolauksen ja me tiedetään kyllä, että nyt on joko rukous tai Raamatun luku. Liian vähäistä. Ennen kuin tulin uskoon, minä jo luin paljon Raamattua. Ja se oli sellainen konsti, että silloin kun mulla oli joko mä pelkäsin tai muuten paha olla, mä sain sieltä lohtua. Mä suosittelen jokaiselle Raamatun lukemista. Tänä päivänä on niin paljon pahaa maailmassa. Leena kertokin näistä Halloweenista ja tällaisista, mitä nyt on muoti-ilmiöinä lapsille. Ne on jotakin niin karmeaa. Lapset leikkiä niitä ottaa, mutta sydän väpättää pelosta. Moni lapsi on sanonut, että pelkää niitä kuitenkin. Meillä on aikuisina vastuu näistä lapsista. Ja meidän tulee taistella näitä pimeyden voimia vastaan. Rukous on siihenkin vastaus, että me saadaan Jumalan voimat niihin. Vastavoimat näille pimeyden voimille. Jumala yksin voi, vaikka mitä ihmeitä. Efesolaiskirjassa puhutaan taisteluvarustuksesta. Jumalan sota-asusta meille ihmisille. Ja siellä on sellainen kohta, että meidän tulee rukoilla alati ja jatkuvasti. Silloin kun me rukoillaan, meidän tulee keskittyä Jeesukseen.
vaikka me kannetaan ne ongelmat ja vaikeutkin Jeesukselle siinä rukouksessa. Se, että kun me katsotaan Jeesukseen, eikä niihin ongelmiin, me päästään yläpuolelle niiden vaikeuksien. Jeesus kyllä auttaa sen risukon yli hyppimään, että ei sieltä ei tarvitse siihen jäädä, siihen suolle kävelemään. Mutta se on, että meidän tulee tosiaankin katsoa ja luottaa Jeesukseen, eikä niihin vaikeuksiin. Ne tulee mukana kyllä, jos me niitä aletaan tuijottamaan. Jeesus on luvannut rukoilla omiensa puolesta ja meidän uskovien tehtävä on rukoilla tämän maailman puolesta. Tänä päivänä tosiaan ei tuo Halloween yksin, on tuo uushenkisyys, on monenlaista sateenkaaritouhua, minkä ne ihmiset luuloo vilpittömästi, että se on oikea, mutta Raamatun mukaan se ei ole. Ja meidän tulee rukoilla tämmöisen pimeyden ovelien temppujen takia, että ne ei pääse valtaamaan yhtään enempää päinvastoin, että me saadaan vallattua Jeesukselle näitä oikealle tielle näitä ihmisiä, jotka on eksyksissä. Meidän tulee myös rukoilla vihamiesten puolesta. Ei ole mikään helppo tehtävä. Joku ihminen, joka on sua loukannut syvästi, alkaa nyt rukoilemaan sen puolesta. Mutta se on konsti, millä sinä itse pääset siitä. Se vihamies ei välttämättä edes tiedä, että sä oot loukkaantunut ja vihossas. Ja se, että kun sä alat rukoilemaan sen puolesta, sä pääset eteenpäin. Sä voit siunata vilpittömästi sitä, että sekin löytää elämässään parempia asioita. Ei loukkaa ketään eikä tee pahoja asioita. Ja virheitä sitä tekee me jokainen, että jokainen saa mennä ristiin juurelle. Kun meet jonnekin, missä on uskovia koolla, jos et ole uskossa, ja haluat, että sun puolesta rukoillaan, ole rohkea ja pyydä sitä. Tulet yllättymään, kuinka Jumala koskettaa sinua. Jumala vetää sinua. Ja toisaalta, kun meiltä uskovilta pyydetään, että rukoile minun puolesta, ollaan rohkeita. Ei sanota, että joo, minä muistan sinua rukouksin. Olet rukouksissa. No, nekin on hyviä asioita, mutta jos tilanne vaan sopii, on sopiva, niin rukoillaan siinä hetkessä. Omasta elämästä taas todistan, että kun oli syöpäepäily ja sain hyvän tuomion, että ei ollutkaan se syöpä sitten, ja iloisena kerroin eräälle naiselle sitä City Marketin kassalla. Todistin, että Herra on minulta parantanut, ottanut kyhmyt rinnasta pois. Ja tämä nainen pyysi siinä kaikkien ihmisten aikana, että rukoile minun puolesta. En tiedä, tarkoittiko hän siinä, että muistan kotona rukouksin, mutta minähän rukoilin siinä heti. Ja voi miten valtava hetki meillä oli, vaikka oli perjantai ja ruuhka aika ja kassajono oli pitkä. Tämä nainen alkoi itkemään ja miten kiitollisena hän oli siinä. Hänen puolestaan rukoiltiin heti, ettei vaan luvattu. Ollaan rohkeita, ei arkailla, ei hävetä Jeesusta. Rukouksella on ihmeellinen voima. Moni, joka tulee rukousta pyytämään, on pelokas ja arka. Pelottaa joku asia, huolestuttaa. Mutta rukous antaa rauhan sydämeen. Kenen puolesta me rukoillaan, niin hän saa kokea sitä rauhaa, minkä Jeesus haluaa sinne tuon asian suhteen välittää. Pelko katoaa. Meidän on hyvä rukoillessa pyytää joka päivä uutta näkyä ja kokemusta Jeesuksen rakkaudesta. Jeesus haluaa, että meillä on tuore, palava rakkaus häneen koko ajan. Ettei se ole sellainen, itsekin on tullut 34 vuotta sitten uskoa, että mä sillä hehkutan, että se olipa ihanaa silloin. Ei, Jeesus haluaa, että minulla on ihanaa tänäkin päivänä hänen kanssaan. Ja jollei sitä ihanaa ole, silloin on syytä rukousta tehostaa. Kyllä Jeesus antaa sitä ihanaa tänä päivänäkin. Saa kokea vasta rakastunutta
ihanaa läheisyyttä Jeesuksen kanssa. Lisäksi meidän on hyvä pyytää ymmärrystä hengellisistä tosiasioista. Kun me luetaan Raamattua, Pyhä Henki valaisee meille sitä. Ja vaikka tämä maailma vääristää nykyään Raamatun tekstiä, kun me pyydetään Jumalalta rukouksin, että anna meille tulla tähän hengellinen tosiasia tästä asiasta, niin me saadaan se totuus sieltä. Ja me uskalletaan rohkeasti olla totuuden puolella. Meidän ei tarvitse pelätä mitään järjestöjä, vaikka ne sanois, että olet väärässä, Raamattu on käännettävä nykyaikaiseksi. Raamattu on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Rukoilla voi todellakin joka tilassa. Meitä kehotetaan kestävään rukoukseen. Kestävä rukous on ainakin silloin tarpeen, kun meillä on näitä omaisia, joiden puolesta rukoillaan. Voi joutua montakin vuotta rukoilla, ennen kuin se kaveri siinä vierellä tai sukulainen naapuri huomaa, että hänkin tarvitsee Jeesusta. Mutta jatketaan rukousta ja luotetaan, uskotaan siihen rukoukseen, että Jeesus kuulee, haluaa vastata ja pelastaa. Jeesus haluaa pelastaa tänä päivänäkin. Ja se on varmasti Jeesukselle mieluisimpia rukouksia, kun me rukoillaan sielujen puolesta. Mutta silti meidän tulee rukoilla myös sairasten puolesta. Laittaa kädet sairasten päälle, rukoilla ja Jeesus parantaa tänä päivänäkin. Psalmeissa on monenlaisia rukouksia. Siellä on rukouksia kärsiville ja on suojelusta ja varjelusta tarville, on vihollisen ahdistaessa, on ahdistetun rukouksia, on rukous kiusauksissa ja rukous ja avunhuuto petollisten ja riidanhaluisten ihmisten keskellä. Näitä nyt muun muassa sieltä yhtäkkiä löysin, kun nopeaa selasin. Kärsiviä on tämän päivän sairaat ja köyhät. Yksinäiset, hyljätyt. Näiden puolesta on hyvä rukoilla. Suojelusta ja varjelusta. Tänä päivänä on rikollisuus valtavan suurta Suomessakin. Huumeet leviää Etelä-Suomessakin aivan mieletöntä vauhtia. Aina vaan pahempia huumeita tulee. Me saadaan pyytää ja rukoilla, anoa polvilla Jeesuksen suojelusta ja varjelusta niille nuorille ja lapsille, jotka siellä on, ja aikuisillekin, jotka masentuneena tarttuu ties mihin ongenkoukkuun, että mitä vihollinen heittää huumeittenkin muodossa. Suojelusta ja varjelusta tarvitsee tämä maa, rajoille vartioita, viisautta päättäjille. Israel tarvitsee erityisen paljon tänä päivänä suojelusta ja varjelusta. Rukous on siitä ihmeellinen, että vaikka rukoilen tässä, se vaikuttaa maapallon toisellakin puolella. Se menee. Sitten on tällainen, kun vihollisen ahdistaessa tänä päivänä paljon luetaan näitä, kun on koulukiusattuja tai työpaikkakiusattuja. Ja kuinka epätoivoisiin tekoihin nämäkin on monesti johtanut. Monen nuoren kohdalla on jopa itsemurhaa johtanut. Todella tärkeää rukoilla heidän puolestaan. Kiusaukseen joutumisen puolesta on yksi rukousaihe. Saatana, sielunvihollinen, on niin ovela langettamaan kiusauksia, vaikka minkälaisia riippuvuuksia. Kellä se on peliriippuvuus, kellä päihteet, huumeet. Jollakin se voi olla, että joku urheilumaailma tai televisio, netti, niitä on monenlaisia, mikä voi vetää ja langettaa uskovankin. Ja näiden kiusauksien takia on hyvä rukoilla myös niiden uskomattomien omaistemme puolesta, että hekin pääsisivät vapaaksi tällaisista kiusauksista ja eivät niihin lankeaisi. Rukous, avunhuuto, petollisten ja riidanhaluisten ihmisten keskellä
monet uskovatkin on saanut selkään puukotuksia ja musta maalaamista. Tämä on niin kummallista tämä elämä, että täällä on vaikea ihmisiä miellyttää. Ja sitten on niitä arvostelijoita, jotka sanoo, että kuka on liian iloinen ja kuka ei käy tarpeeksi kokouksia, kuka tekee mitäkin väärin. Ja silti me joudutaan jokainen ihan yksilöinä itse aikoinaan sitten Jumalan tuomioistuimen eteen. Ei meidän tarvitse toisten syntiä ja lankeemuksia kipuilla. Saadaan me olla houkuttelemassa ja ohjaamassa niitä oikealle tielle, mutta kenenkään ratkaisuja me ei voida tehdä. Oikealle tielle ohjaaminen kuuluu meille uskoville kyllä. Keskinäistä rakkausta meidän on syytä rukoilla. Jeesus on sanonut, että siitä teidät tuntee hänen omikseen, kun teillä on keskinäinen rakkaus. Onko meillä sitä? Kyllä täytyy myöntää, että ei sekä meillä uskovilla täysin pelitä niin kuin pitäisi. Kyllä on vääränlaista kilpailua. Mutta Jeesus voi tätä lisätä, tätä rakkautta. Ilman hänen apuaan se ei onnistu. Me ollaan ihmiset, väärällä lailla kilpaillaan, vaikka meidän pitäisi kilpailla yksi omaa siitä toinen toistemme kunnioittamisesta. Sitten meillä on sellainen ihana rukousaihe, mitä me saadaan rukoilla. Uskoville tämä on tarkoitettu erityisesti. Kun Herra on antanut meille pyhää hengen, niin me saadaan armolahjoja rukoilla. Miten ihanaa. Jumala voi meitä omiin tehtäviensä varten varustaa erilaisilla armolahjoilla. Tämä olisi niin iso aihe, että tästä ei sen enempää. Tämä löytyy Raamatusta. Tärkeimpiä rukousaiheita tällä hetkellä ilman muuta on tämä Suomen maa ja Israelin tilanne. Suomessa pahuus leviää hirveää vauhtia. Rukous pysäyttää sen. Elia oli vajavainen ihminen ja kun hän rukoili, sadetta ei tullut 3,5 vuoteen. Meitä on paljon uskovia, jollei me saa tätä tilannetta muutettua rukouksen voimalla. Niin ihmettelen kyllä sitä, mutta rukous pitää oikein viritä sydämestä ja tuskasta siitä, mihin tämä maa on menossa. Jumala antakoon meille sellaisen tuskan. Raamatussa on lukuisia henkilöitä, jotka rohkeasti rukoilivat. Viidennessä Mooseksen kirjassa 33. luku Mooses siunaa israelilaiset, kaikki heimot. Valtava rukous. Se kannattaa lukea. Se on niin pitkä se 33. luku, että en lue sitä. Mutta siellä on justi Joosefin kohdallakin, että antaa siunauksia syvyydestä. Ne huonotkaan asiat, mitä meille annetaan, ne ei aina, ne rukousvastauksena, ne ei olekaan huonoja. Joku hankala tilanne meidän elämässä tai sairaus voi kääntää meidän linja oikeaan suuntaan ja ohjata meidät oikealle tielle. Kannattaa todella lukea 5. Mooseksen kirjan 33. luku. 1. Samuelin kirje, 1:10. Siinä Hanna rukoilee lasta ja hän tulee raskaaksi. Hänellä oli mieli murheellinen ja häntä epäiltiin, että hän on juovuksissa. Mutta sitten kun hän selitti tilanteen, miksi hän on murheellinen, Jumalan mies kuuli ja rukoili hänen puolestaan ja kuinka ollakaan Hanna tuli raskaaksi. Tänä päivänäkin Jumala voi vaikuttaa näissä lapsettomuusasioissakin ja antaa se ihmeen, että lapsia syntyy. Kuningatar Ester on yksi upea henkilö Raamatussa. Esterin kirjassa 8:3 Esteri rukoilee. Kylläkin omalta mieheltään kuninkaalta, nöyrä pyyntö ja rukous, että juutalaiset säästyisivät. Ja tuon pyynnön, joka sydämestä lähtee rukouksena, sen pyynnön vuoksi juutalaiset säästy. Paha Haaman ei saanut tuhottua niitä. Haaman, melkein niin kuin Haamas tänä päivänä, olipa jännä. Daniel
kuudennessa luvussa. Siellä säädettiin laki, että kuningasta vaan saisi rukoilla 30 päivän ajan. Ja Daniel, kun tuo asian sai kuulla, painui saman tien rukoilemaan kammionsa. Hän halusi totella enemmän Jumalaa kuin ihmisiä. Ja kuinka ollakaan siitä, joka meni tottelemattomana rukoilemaan, hänellä oli uhkaus, että hän joutuu leijonien luolaan. Danielin vihamiehet saivat Danielin siitä rukouksesta kiinni ja Daniel heitettiin sinne leijonien luolaan. Mutta Jumala piti enkeliensä kautta nämä leijonien suut kiinni. Ja Daniel säilyi vahingoittamattomana ja siellä maassa siihen aikaan kuningas määräsi, että Danielin Jumalaa pitää kunnioittaa. Meilläkin voi olla niitä tilanteita, että tuntuu, että ollaan leijonien luolassa. Mutta kun me rukoillaan ja luotetaan Jumalaa, me selvitään niistä. Mikä paha ei voi meitä liikaa satuttaa, ainoastaan sen määrä, mitä Jumala antaa luvan. Pietari, Johannes, Paavali Uudessa testamentissa on henkilöitä, jotka oli vankilassakin muutamia kertoja, kun ne niin innokkaasti kertoivat Jeesuksesta. Aivan upeita ylistysrukouksia heillä oli siellä vankilassa. Vaikka vankilan portitkin aukesi, niin nämä pojat ei lähtenyt vankilasta pakoon, vaan ne ylistivät. Se oli jotakin valtavaa. Semmoiseen rukoukseen mekin, kun päästäisiin pelottomaan rukoukseen. Ja näiden poikien kokouksessa tuli muuten väkeä uskoa. Pyytää Jumalalta oikein tällaista rohkeutta ja pelottomuutta, että saadaan todellakin palvella häntä iloisin mieliin ja ylistäen olosuhteista huolimatta. Sen ajan vankilat ei ollut mitään mukavuuslaitoksia. Siellä oli rottia ja kirppuja ja täitä ja pimeitä luolia syvällä maan sisällä. Mutta kun Jumala asenne on sydämessä, silloin voittaa ne olosuhteet ja näkee niiden yläpuolelle, kuinka Jumalan kirkkaus loistaa. Jokaiselle meille tosiaan tärkein rukous on se, että me rukoillaan ja pyydetään synnit anteeksi. Jumala antakoon meille sellaisen synnin tunnon ihan jokaiselle. Sinullekin, joka et vielä Jeesusta tunne. Mikä ei ole niin tärkeä asia, kun laittaa nämä taivasasiat kuntoon. Jeesus haluaa jokaisen pelastaa. Sinä olet arvokas ja tärkeä. Hän on maksanut Golgatan ristillä, Jumala ainoa poika. Hän on vuodattu kalliin verensä siellä. Hän otti kaikki ne ruoska-iskut. Hän otti ne nyrki-iskut, orjan tappura kruunu. Veripisarat virtas. Naulat käsiä jalkoihin. Sen takia, että mekin päästäisiin sinne taivaaseen kerran. Häneen uskomalla. Taivaaseen ei pääse sillä perusteella, että nimi on kirkon kirjoissa. Se voi auttaa, jos sinä olet aktiivinen jäsen ja käyt kuuntelemassa Jumalan sanaa, koska usko tulee kuulemisesta ja kuulemien Jumalan sanan kautta. Mutta jos et sinä sydämestäsi usko Jeesuksen sinun puolestasi sun syntiä kantaneen, se nimi siellä kirkon kirjossa ei sinua pelasta. Ota vakavasti tämä sana. Herra haluaa sinut pelastaa. Jeesus Kristus haluaa sinut pelastaa. Älä häpeä Jeesusta koskaan. Uskalla tunnustaa, että Jeesus on sinun Herra. Hän on sinun syntien sovittaja. Ja sä tulet huomaamaan, kuinka Jumalan rauha sinun sydämessä kasvaa. Tämä olko oikein tärkein rukous sinulle, että jollet Jeesusta tunne, että Herra pelastaa minut. Ja meille muille, että Herra, ole armollinen ja vie meidät perille. Anna meidän pysyä sillä tiellä. Uskollisena. Ja ne semmoset, jotka on pois poikenneet. Herra haluaa sinutkin kutsua takaisin. Sinä voit siellä rukoilla, joka olet luopion tilassa tällä hetkellä. Sinä voit rukoilla pyytää, että Jeesus,
ota minut takaisin sinne tielle. Koska sinä tiedät, että Jeesus tie on paras tie. Sinä olet päässyt maistamaan sitä hyvyyttä. Pyri sille tielle takaisin, vaikka se maksaisi mitä. Pyri Jeesus tielle takaisin. Jeesus odottaa, että me lähestytään häntä. Hänelle me ollaan jokainen rakas. Hän haluaa kuulla meidän ääntä. Eihän kaikki huua tällä lailla kuin minä. Rukoilla voi hiljaa, jopa ajatuksissa, koska Jumala kuulee jokaisen ajatuksen, hyvän ja huonon. Mutta hän haluaa kuulla ne sinun ajatukset ja sanat, kun sä rukoilet ääneenkin. Hän haluaa ne kuulla. Hänelle ne on tärkeitä. Kun häntä lähestyt, hän lähestyy sinua. Ei jätetä käyttämättä tätä ihmeellistä etuoikeutta, että saadaan rukoilla. Ja niin kuin mä tuossa alussa sanoin, jos et sä vielä ole uskossa, kyllä Jumala kuulee sinunkin rukoukset. Turhaan ajattelet niin, että ei minun rukousta Jumala kuule. Ja joku uskovakin saattaa näin ajatella. Se on vihollisen yritys estää sinua rukoilemasta. Jeesus haluaa kuulla jokaisen äänen, kun häntä lähestytään. Ole rohkea. Käytä tätä etuoikeutta ja lähesty Jeesusta, niin saat ihmeitä huomata, kuinka Jeesus haluaa lähestyä sinua. Siunausta sinulle Jeesuksen nimessä. Aamen. Oi Jeesus, auta tiellä ilmoitusten, niin että kerran voiton perisin. Ja läpi myrskyävän elon meren, satamaan turvattuun mä saapuisin. On monta vaaraa tiellä vaanimassa, ja monta kiusaa matkaajalla maan. On vihollinen houkutuksineensa, valmiina turmioon mua johtamaan. Mä luotan Jeesus alkamasi työhön, ja sulle annan itsein kokonaan. Sun valos loistaa synkimpäänkin yöhön, ja vito tietä ikikunniaan. Siis kiitos Jeesus kanssasi saan kerran, näin juhlaan suureen loppumattomaan. Saan siellä laulaa ylistyssä Herran, vapaana taisteluista synnin maan. Kiitos Isä tästä hetkestä. Kiitos tästä, että saan olla sinun edessäsi rukoilemassa, kiittämässä ja ylistämässä. Ja Herra, me halutaan nostaa oikein katseemme sinne Jeesuksen täytettyyn työhön, Golgatan keskimmäiselle ristille, ylösnouseen vapahtajan, voittajan, Jumalan ainosyntyisen pojan puoleen. Ja kiittää Isä sinua siitä, että sinä lähetit Jeesuksen Kristuksen sovittamaan meidän syntimme, kantamaan meidän taakkamme, kantamaan meidän kuormamme.
Kiitos siitä, että meillä on etuoikeus tänä hetkenä tulla sinne sinun kasvoisi eteen tämän ansion perusteella. Nyt ystävät siellä, kun rukoilemme, käännytään Jumalan puoleen, meidän taivaallisen isän puoleen Jeesuksen nimessä, niin jos sinulla on siellä joku asia, joka sinä haluaisit sanoa, mutta sinä olet nyt siellä netin äärellä tai mobiililaitteen äärellä, niin kerro se isälle, kerro se, sinua kuullaan. Kiitos, Herra rakas, että näet ystävät siellä kasvojen seessä. Herra, näet sydämen tuskat, näet huolet, näet murheet, näet kaipauksen, jota monien sydämissä on tänä aikana, rauhattomana aikana, jolloin sydän etsii rauhaa, kaipaa yhteyttä Jumalan kanssa, taivaallisen isän kanssa. Kiitos, että näet tällaisen ystävän ja kiitos Herra, että sinä oikein kaipaat saa koskettaa sitä sydäntä, janoavaa, kaipaavaa sydäntä. Jeesuksen Kristuksen nimessä, sinä joka etsit Herraa, niin saan julistaa sinulle, että sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi Jeesuksen maahan vuotaneessa veressä. Se ei ole mitään kliseitä, vaan se on totista totta. Sen on itse minä saanut kokea, on saanut tietää ja tuntea sen elämässäni. Kun annoin elämäni Herralle, tulin syntisenä Jumalan eteen. Tulin Herran eteen sellaisena, että mä en tiennyt paljon uskoasioista. En ymmärtänyt, mitä tapahtuu, kun sanotaan, että anna elämäsi Jeesukselle. Mutta mä halusin sen tehdä, koska sydän kaipas Herran yhteyteen, kaipas jotakin puhtautta, kaipas sellaista rakkauden kosketusta tänne sisäiseen maailmaan. Ei minun elämässäni ollut sellaista, että minulla olisi ulkonaisesti ollut vaikeuksia, ei ollut puutetta missään, mutta sydän janosi jotakin ja minä polvistuin sinne Herran eteen, Jeesuksen eteen ja minulle julistettiin minun syntini anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä ja minä sain kokea sen, kun nousin siitä polviltani Herran eessä, mä tietämällä tiesin, minä olen Jumalan lapsi ja näin on sinunkin kohdallas, ystävä, jos teet sen täydestä sydämestä, vilpittömällä mielellä. Tulet Herran eteen ja sanot, minä olen syntinen, minä olen paljon rikkonut, minä olen tehnyt sellaista, mikä on murhettuhuttanut pyhää henkeä, mikä on ollut vastoin Jumalan tahtoa, mutta minä tulen ja minä tunnustan syntini sinun edessäsi Herra ja minä pyydän, anna minulle minun syntini anteeksi. Ja Jumalan palvelijana minä saan sinulle julistaa Jeesuksen nimessä ja veressä, sinun syntisi on annettu anteeksi tänä hetkenä. Tässä hetkessä sinä siirryt pimeyden valtakunnasta Jumalan lasten valtakuntaan, valon valtakuntaan, jossa ei ole vaihteen varjoa. Ja sinä, joka tänä hetkenä sairastat, laske nyt kätes siellä sinun sairaan paikan ylle, kipeän paikan ylle. Ja jos et voi sitä tehdä, niin laske se sydämes päälle. Ja Jeesuksen nimessä me julistetaan Golgatan täytetyn työn perusteella parantumista Jeesuksen verihaavoissa. Tapahtukoon sinulle sinun uskos mukaan, sinulle joka kipuilet, keot kipeänä, sairaana ja niille ystäville, jotka tänä päivänä ovat sairaaloissa, Jeesus kosketa, sinä lohduttaja, pyhä henki, sinä lohduttaja, kosketa siellä, siunaa yksinäisiä sydämiä, siunaa ihmisiä, jotka ovat yksin siellä sairasvuoteillaan. Etsivät ja odottavat lohdutusta, kaipaavat ystäviä lähelleen. Herra, siunaa heitä. Ja Herra, kiitos siitä, että saahan kantaa todella tämä meidän rakas synnyinmaamme. Jeesus Kristus, me tullaan sinun etees ja nostetaan tämä asia sinne sinun ristin sovitustyön kautta. Me nostetaan se sinne isän armoistuimen eteen ja me pyydetään armahda tätä maata ja kansaa. Anna tämän kansan keskelle oikein semmoinen Jumalan pyhän hengen pyhittävä vaikutus niin, että ihmiset tässä maassa saavat tulla tietämään, että meidän edessämme on pyhä Jumala. Halleluja. Kiitos Herra, että siunaat. Siunaa Suomen kansaa. Siunaa Suomen kansaa parannuksen, pelastuksen armolla. Herra, meillä ei ole mitään oikeutta, Isä, sinun edessäsi pyytää sitä, että sinä varjelisit. Me ollaan paljon rikottu.
Mutta me tiedetään, Herra, sä oot rakastava Jumala, joka kuulet omis rukoukset. Kiitos, että siunaat Suomen maata ja kansaa, siunaa hallitusta, eduskuntaa, presidenttiä, pääministeriä, siunaa koululaitokset, siunaa lapset, nuoret ja vanhukset Jeesuksen pyhässä nimessä. Kiitos, Herra, että sinun käteesi ja sinun eteessä on kaikki jättää. Sinä olet uskollinen, sinä olet pyhä, sinä olet oikeudenmukainen. Herra, sinä et katso henkilöön, vaan Herra, sinun armos riittää jokaiselle katuvalle syntiselle. Kiitos, Herra, että sinä etsit ja sinä löydät. Ja Herra, sinä pelastat. Tälläkin hetkellä, Jeesuksen nimessä. Aamen. Vuosia, vuosia sitten kärsittiin mun kipuni. Ja vuosia, vuosia sitten sovitettiin mun syntini. Miksi kulkisin siis allapäin surun täytäessä mieleni? Kun voin katsoa ylöspäin, vapauttaa kiitokseen kieleni. Suuria on Herra tehnyt, avannut portit taivaan. Voin kokea taas juuri nyt, hän antaa avun vaivaan. Jeesus sanoo, tulkaa minun tyköni, kaikki ahdistuneet ja masentuneet, niin minä annan teille avun. Minun kuormani on kevyt ja minun ikeni on sopiva. Älkää te siis mistään murehtiko, vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu sen ohessa myös teille annetaan. Jo vuosia, vuosia sitten kärsittiin mun kipuni. Jo vuosia, vuosia sitten sovitettiin mun syntini. Sovitettiin mun syntini.